Ja se on sitten taas jälleen tässä tilassa. Ja tässä, tällä kertaa onkin vähän erilaista siinä mielessä, että mä jätin tämän päivittymään uusimpaa betaa, eli tämä sama FaceTime Hangout ynnä muu puki jatkaa olemassaoloaan sinnikkäästi. Mä yritän nyt lähettää Applelle tästä nää jonkunnäköiset debukki-infot, että jos mä sais selville, mistä tää nyt loppupeleissä johtuu. Mutta edelleen tää on nyt laturissa. Siihen on tullut noin tunti sitten soitto. FaceTime-soitto, katotaas. Ää, 39 minuuttia sitten on tullut viimeisiä nyt näköjään. Ja oon mä saanut Skypea ja muuta, mutta tää on FaceTimeista nyt ihan selkeästi tää. Ja tässä ilmoitetaan, että iPad päivitetty iOS-versio on 11.2.5 tuossa. Et yleensä kun sä saat iOS-päivityksen, niin se ei vie edes sua VLAN-verkkoon, että se jättää sut tavallaan verkotta, ellei sulla ole mobiiliverkko päällä, mutta täällä on VLANi päällä, ja tää on ottanut puheluita vastaan, niin joo. Koitetaan saada selville, mikä tätä vaivaa. Tää bugi on jossain tuolla syöväreissä, ja kun se tosiaan, kun sä niin randomisti tulee, että Applekaan ei ole tätä pystynyt vielä selvittämään, niin kokeillaan, jos mä pystyn niille lähettää tästä jonkunnäköisen debukki snapin sitten, että millä ne voi katsoa, että mitä siellä on tapahtunut ennen ja tämän jälkeen. Täältä tähän. No niin, nyt me yritetään saada tää sama ongelma toistumaan. Mä oon laittanut kaikki diagnoosit päälle, että se diagnostiikka-data menee sit Applelle, kun jos nyt tää onnistuu. Eli nyt kohta pitäisi tulla puhelu, ja sit se pitäisi mennä vielä niin, että soittaja painaa itse punasta, eli lopettaa sen soiton, niin sit tää ilmeisesti tilttaa. Katsotaan. Ja se on nyt lukitusruudussa. Odotellaan nyt vaan sitä soittoa. Noin sen pystyy siis luomaan uusiksi. Eli kun se painaa, niin soittaja painaa puhelun poikki, niin ilmeisesti silloin tää ilmenee. Näin.